Jaakko, mitä oot mieltä tästä reissusta? Ihan perse, tulipahan tehtyä. No, en mä. Reissus very good, the road was very slippery. Other drivers was very bad and I was very good. Mites tää Ivala-Oulu väli meni? Joo, se oli vähän semmoista. Se nyt meni silleen ihan okei, mutta ei siinä silleen voi kyllä sanoa mitään silleen niinku mairittelevaa, mutta perstuntumalla se meni sitten hyvin siinä. Mites kun nämä muut kuskit sanoo, että sulla meni vähän niinku, se oli vähän uninen se Ivala-Oulu? No niin, no joo, mut se on kato se hallinnassa tää homma, niin se kyllä siitä lähtee, vaikka se on välillä vähän siellä unissaan tulee tuolta. Ja takapenkistäkin vielä kaiken lisäksi, mutta ei se kato haittaa. Se skarppasit kuitenkin siinä Oulun tullin kohdalla. Juu, Oulun tullin kohdalla mä sit siinä piristyin vähän ja lähdin tähän kisaan mukaan. Ja Hessu taas yytyy aika lailla siinä Oulun tullin kohdalla. Joo, se siinä otti semmoset 15 sekunnin tehoteorossa. Siinä se nyt näyttäisi taas hyvin vetämän vieressä. Lukee karttaa ja kaikkea muuta. Niin. Et meillä on tossa joku tommonen Tojo hita. Meidän täytyy varmaan puikkaa se ohi nyt tästä. Puikataan siitä ohi. Puikataan tästä ohi. Mennään takaisin. Siitä on. Ei. Kauppusella on kuseet housussa takapenkillä. Vähemmästikin saatana. Pystyy nukkumaan, ei uskalla. Älä nyt kun meillä on täällä tämmönen Meillä on road trip video, me tehdään tästä kuule kollaasia laittaa myyntiin tonne internettiin ja jumalauta se on kuule Loppola soittelee kohta, että voitteko tulla ohjaa meille vähän getaway-pätkää. Onks tää niinku getaway? Kiva. Tää on getaway in Oulun tulli Jyväskylä. Getaway in Paro Bling Bling Polkkia. Paskaa, että pakko lopettaa. Mihin?